EV-Mini on markkinoiden pienikokoisin erotteleva vessa, joka mahtuu useimpiin käyttökohteisiin ja on toiminnaltaan hajuton ja hygieninen. EV-Minin toiminta perustuu virtsan erotteluun ja kompostointiin. Virtsa erotellaan istuinosassa ja johdetaan putkella ulos erilliseen keräysastiaan. Kiintotavara erotellaan kompostointiastiaan, jossa käytetään biohajoavaa muovipussia sekä kompostointirouhetta. EV-Mini Sepin tyhjennys on yksinkertaista. Nesteleet irrotetaan ja astia tyhjennetään kompostiin. Hajuttomuus varmistetaan ilmankierrolla, tulo ilmoitetaan ulkoa sisään, johdetaan EV-Minin kautta ilmastointiputkeen ja ulos rakennuksen katolle. EV-Minin toimitus sisältää normaaliasennukseen tarvittavat ilmastointiputket, nesteputket, keräysastiat. Lisätietoa www.raita.com